Tavaton määrä tärkein kuormattuja autoja ja junia tarvitaan, ennen kuin saksalaisten Pohjois-Suomessa aiheuttamat tuhot saadaan välttävästikään korjatuiksi. Vielä ensimmäisenä rauhan kesänä 1945, jolloin sota jo kaikkialla Euroopassa on päättynyt, on Rovaniemi suurimmalta osaltaan edelleen rauniokasana. Mutta raunioidenkin keskellä siellä jo sykkii uusi elämä. Pohjolan sitkeä kansa ei hellitä pahimpienkaan vastuksien keskellä. Vähitellen saa yksi ja toinen asukas lehmän elämän avuksi. Asuntoja kohoaa raunioihin. Jokainen vähänkin säilynyt raunion kolkka käytetään tarkkaan. Palaneiden rakennusten alle jääneet kellarit on auttavasti tunnustettu ihmisasunnoiksi, ja niissä eletään kuin myyrät koloissa, raunioissa raunioiden keskellä. Ovet on kyhätty entisten asuntojen jätteistä ja katot käpsistyneistä rautapelteistä, mutta jalkapallo pyörii vapaahetkinä reippaasti Rovaniemenkin raunioiden keskellä. Siinä onkin kansan elinvoimaisuuden suurimpia salaisuuksia, etteivät vastoinkäymiset jästä masenna maan tasalle. Uusia tontteja mitoitetaan uutterasti professori Alvar Aallon valmistavan uuden asemakavan mukaisesti. Tämän mukaan jaetaan halukkaille tontteja omakotirakennuksia varten. Rauniota raivataan pois uusien katujen ja tonttien tieltä, ja uudessa asemakaavassa järjestetään Rovaniemen vilkas liikenne kokonaan uudelleen, ja jokainen katu saa uuden nimen. Vielä täällä on jo raunioista kerätty tiiliä uudisrakennustöihin, ja puhdistusta jatketaan yötä päivää. Raunioista löytyy uuteralla työllä monenlaista tarviketta jälleenrakennukseen, mutta aivan liian vähän. Betoniraunioiden purkamisessa on sitä paitsi vielä suoritettava jättiläistyö. Työvoimaa, hevosia ja ajoneuvoja tarvitaan valtavasti, ennen kuin tällaiset rauniokasat on raivattu pois jälleenrakennuksen tieltä. Asiaan on kuitenkin kiinnitetty vakavaa huomiota, joten Pohjola saa varmaan apua muualtakin. Betoniraudasta ei siellä pitäisi olla puutetta, kun uuden tilalle voidaan antaa ainakin vanhaa romua kuinka paljon tahansa. Hävityksen täydellisyydestä antanee tämä näkymä uudesta keskuksesta selvän kuvan, että jossain tässä oli ennen lääninhallitus, toiskuntapiiri, Veitsiluoto ynnä muita Rovaniemen tunnettuja rakennuksia. Lohdulisempiakin näkyjä tapaamme ennen niin elinvoimaisen kauppalan eri puolilta. Täällä puhdistetaan. Tuossa tehdään uutta vankkaa perustusta, minkä päälle kelpaa talon rakentaa. Rauniomuurien ympärille on kohonnut siellä täällä telineitä. Jossain syntyy jo uusi katto. Ja kun näin pitkällä ollaan, niin silloin on varma, että saa talvikin taas tulla. Puhelinlinjojakin on nopeasti ryhdytty korjaamaan. Parakeissa asutaan täyttä päätä, mutta ne on pidettävä puhtaina, sillä muuten niihin voi helposti tulla liika-asutusta. Niin, romusta ei herra paratkoon ole puutetta. Mutta löytyy sieltä jo muutakin, kun oikein tarkkaan etsitään. Katsotaanpa sillan raunioista. Upsis, löytyy ehyt talo, mutta se onkin täynnä toimistoja. Tarkkaan on tilat käytettävä, entäs tämä loistolinna. Enpä saattaa uskoa, mitä näiden seinien sisälle kätkeytyy. Niin, sairaala siellä on. Täällä hoitajattaret ja kätilöt pelastavat sairaita ja luovat uutta elämää kärsimysten keskellä. Apteekki on sentään sonnustautunut jo näin komeaan rakennukseen. Autohuolto kun toimii, ja kauppa käy varmasti näinkin vaatimattomassa liikepalaksissa. Samoin kuin tässäkin kioskissa. Ja tällainen on Rovaniemen ainoa kirjakauppa, tiedon aitta ja onnen lähde, ja arpojakin siellä on kaupan, kunpa vain onnestaisi. Sanomalehti on tietenkin tärkeä asia, mutta tässä Lapin kansan entisessä kirjapainossa ei niitä vielä paineta, vaan kauempaa ne tulevat ja kauppansa tekevät siitä huolimatta. Ja tuhansia ihmisiä asuu jo näissä parakeissa ja raunioissa. Uusia taloja syntyy väkisin, vaikka rakennustarpeista on huutava puute. Mutta onpa siellä jo viihdytystäkin. Sauna on tietenkin suomalaisille kaikki kaikesta. Ja saunan jälkeen pannaan vaikka tanssiksi. Ja huviakin löytyy. Entinen keskus Pohjanhovi on tosin melkein romukasana. Ja tässä ennen lohta ja muita herkkuja nautittiin, mutta nyt siitä saa vain romurauta ja muuta roskaa.
Mutta kun tarkkaan etsimme, niin ehkä sentään löydämme jotain. Onhan siellä Pohjanhovin entinen viinikellari, joka nyt on kunnostettu ravintolaksi ja saanut kansansuussa nimen Hovin pohja. Sen äärelle kerääntyvät jätkät entiseen tapaan istuskelemaan, ikään kuin viinakaupan avaamista toiveikkaasti odotellen. Täällä elämä jo sykkii täydellä voimalla. Auto kuormallisittain saapuu karjaa ja sitä kuljetetaan nopeasti Pohjois-Suomen harvoille asutusseuduille. Lehmä on jokaisen vähäväkisen elämän alku. Se antaa maitoa ja voita ja sen avulla elämä lähtee liikkeelle vaikeissakin olosuhteissa. Kun on lehmä, niin muutakin syömistä kertyy sentään vähitellen. Pohjolan liikenneväylät ovat nyt tulvillaan, kun lossit kuljettavat yötä päivää autoja, ihmisiä, karjaa ja tavaroita, kun sillat vielä ovat suurimmaksi osaksi murskana. Millaisia liikenneruuhkia näillä lossipaikoilla joudutaan selvittämään, sitä ei voi täysin kuvata. Mutta jatkuvasti täysinäiset lossit ajavat rannalta rannalle, alati edestakaisin. Niiden moottorit ovat rasittuneita, mutta ne käyvät sittenkin, ja perämiehet tuntevat väylät. Pohjolassa on runsaasti suuria jokia ja paljon hävitettyjä siltoja, joiden kunnostaminen vaatii aikansa. Rovaniemenkin suuri asutuskeskus on nykyään jakantunut 2 osaan, kun silta Kenijoen yli on hävitetty. Ja siltojen korjaustöitä suoritetaan myös niin kiireesti ja vauhdikkaasti, kuin se nykyoloissa on mahdollista. Ilomielin silmä viivästää kauppalan säilyneissä osissa, ja kaikkialle eivät saksalaiset ehtineet. Siltatyömaalla on sukeltajilla omat tärkeät tehtävänsä, sillä ilman heitä ei silta-arkkuja saada kunnollisesti paikoilleen, joten sukeltelemista riittää ainakin toistaiseksi. Mutta kaikesta huolimatta elämä herää väkevänä Pohjolassakin. Pellot on jälleen kunnostettava kasvamaan uutta viljaa ja antamaan leipää ja voimaa Pohjois-Suomen jälleenrakentajille. Tuhkastakin nousee uusi elämä.